Moi kaikille! Tällä videolla käydään läpi perusasioita penkkipunneruksesta, joilla sinä voit parantaa tulostasi. Lisää vinkkejä penkkipunnaruksen hiomiseen on tarjolla kaikille tämän kanavan jäsenille. Aloita jokainen harjoituskerta lämmittelyllä. Hyvän lämmittelyn avulla saat enemmän tehoja irti ja ehkäiset vaivoja. Penkkipunnerustreenin lämmittely voi pitää sisällään esimerkiksi kevyttä kuntopyöräilyä, kiertäjäkalvosimien lämmittelyä ja keppijumppaa olkapäällä. Aloita penkkipunnerus aina pelkällä tangolla ja tee sillä 1-2 pitkää, mutta helppoa sarjaa. Nouse varsinaisiin treenipainoihin vähitellen sarjoja lyhentäen. Muista kuitenkin, että tarkoitus ei ole väsyttää itseään. Painojen kasvaessa voit lyhentää sarjat vaikka 1 toistoon ennen varsinaisia treenisarjoja. Älä pidä kiirettä, äläkä tee suuria hyppäyksiä painoissa ja kuuntele kehoasi. Aluksi on tärkeää omaksua hyvä perustekniikka, jota voidaan ajan kuluessa hioa paremmaksi ja paremmaksi. Alkuvaiheessa monen nostaminen näyttää tältä. Nosto tapahtuu olkapäällä kurottamalla ja nostomatka on pitkä. Telineet kannattaa laittaa niin alas, että olkapäällä ei tarvitse kurottaa yhtään, mutta kuitenkin niin, että nostettava matka telineistä on mahdollisimman lyhyt. Levennetään otetta hieman. Kaarta voidaan hakea painamalla käsillä tangosta yläselkää penkkiin ja työntämällä jaloilla vähän lisää kaarta. Eli ei kuroteta olkapäällä, vaan pidetään olkapäät takana ja lavaat yhdessä. Levennetään otetta vähitellen. Otteen leventämisen voimanostotangossa oleviin 81 sentin merkkeihin ei tarvitse tapahtua hetkessä, ja joillakin voi toimia hieman kapeampi ote paremmin. Otteen leventämisestä huolimatta voi kapea penkkipunnerus säilyä yhtenä liikkeenä ojentajille. Suosittelen hankkimaan rannesiteet ja vyön. Myös joustavat kyynärlämmittimet on hyvä hankinta. Suosittelen myös pitkähiasta paitaa, jotta ylävartalo pysyy lämpimänä. Rannesiteillä saadaan voima siirtymään paremmin tankoon. Vyö tukevoittaa nostoasentoa ja helpottaa kaaren ottamista. Jotta hyötyisit rannesiteistä ja vyöstä, on niillä myös treenattava. Lisäksi tukevien varusteiden järkevä käyttäminen ehkäisee vaivoja. Joka tapauksessa myös ilman rannesiteitä ja vyötä on hyvä treenata aikajoin esimerkiksi jonkin verran tavallista kevyemmillä painoilla. Kun tanko irrotetaan telineiltä, on olkavarsia siirrettävä tangon suuntaisiksi varsinkin silloin, jos nostat tangon telineiltä ilman avustajaa. Itse nostossa kyynärpäitä ei viedä suoraan sivuille, vaan kylkiä kohti. Vasta-alkajien kannattaa tehdä pitempiä sarjoja ja vahvistaa paikkoja. Penkkipunneruksen lisäksi esimerkiksi etunojappunnerukset kullekin sopivina versioina toimivat alkuvaiheessa hyvin. Kun penkin perustekniikka on kunnossa ja nostaminen on hallittua, voidaan alkaa tekemään esimerkiksi 5-15 sarjaa. Valitse paino, joka on noin 70 ja 80% välillä maksimistasi. Alkuvaiheessa 70% riittää hyvin. Painon tulisi olla sellainen, että saat sillä 5-15 sarjaa helposti ja useita toistoja jää viimeisenkin sarjan varastoon. Pidä tekniikka kunnossa ja ala vähitellen tehostaa nostamista. Kun sarjat tulevat helposti hyvällä tekniikalla, voit lisätä hieman painoja seuraavaan harjoitukseen. Mikään ei toimi loputtomasti, vaan toistojen ja sarjojen määrää tulee vaihdella, mutta edellä kuvatulla tavalla päästään hyvin alkuun.
Nopea nostaminen on syytä pitää läsnä harjoittelussa lähes aina. Yksi tapa on pitää nopeusvoimaharjoittelu jatkuvasti mukana esimerkiksi lämmittelyn jälkeisissä ylösmenonostoissa, kun varsinaista treenirautaa lähestytään. Tehoja kannattaa lisätä vähitellen ja kuunnella kehoa, ettei asiankuulumatonta kipua tunnu. Myös erilliset nopeusvoimapäivät on hyvä vaihtoehto. Kannattaa muistaa, että nopeusvoimaharjoittelu ei ole kevyttä harjoittelua, vaikka sarjoja ei viedä lähellekään loppua. Yksi tapa on nostaa ensin hieman isompi ykkönen ja pudottaa sen jälkeen painoja noin 50–60% maksimista. Ison noston jälkeen kevyempi rauta tuntuu kevyeltä ja sitä on mahdollista liikuttaa todella lujaa. Toistot nopeusvoimaharjoittelussa 1–4 ja sarjoja voi tehdä esimerkiksi 4–8. Mikäli tuntuu, että on harjoiteltu kovatehoisesti liian paljon eikä nostaminen tunnu enää tehokkaalta, kannattaa tehokkuutta pudottaa joksikin aikaa ja nostaa rauhallisemmin. Harjoittelua voidaan muuttaa hetkellisesti hyvinkin toisenlaiseksi, mutta pääpaino on tietysti syytä pitää siinä, mitä on tarkoitus kehittää. Pitkä penkkisarja ylileveällä otteella esimerkiksi joka 4. harjoituksessa tuo massaa rintaan, mutta ei vielä jumita ojentoja liikaa ja tuo ennen kaikkea vaihtelua harjoitteluun. Ylileveä ote tarkoittaa esimerkiksi 1 tai 2 sormenleveyttä leveämpää otetta kuin millä normaalisti nostat. Tässä harjoituksessa voidaan tavoitella toistoennätystä. Vaikka tehdäänkin tällainen pitkä sarja, niin se on tarkoitus tehdä tehokkaasti ja pistää rauta todella liikkumaan. Tätäkin auttaa edellä kuvattu tapa, jossa nostetaan ensin hieman isompi ykkönen ja pudotaan sen jälkeen varsinaiseen sarjapainoon. Harjoittelussa ei kannata jumittua liikaa mihinkään kaavaan, mutta ojentajin nopeutta, rintaan massaa tyyppinen ajatus voi ajoittain olla mielessä, kun ohjelmaa suunnittelee. Apuliikkeessä kannattaa pääosin tehdä pitempiä sarjoja kuin pääliikkeissä. Apuliikkeitä kannattaa vaihdella ja niillä kannattaa vahvistaa ojentajia, olkapäiden keski- ja takaosia, yläselkää sekä hauiksia ja kyynärvarsia. Myös jalkojen, alaselän ja vatsan vahvistamista esimerkiksi pitemmillä sarjoilla olisi hyvä olla ohjelmassa, vaikka pääosin keskittyisikin penkkipunnerukseen. Älä kuitenkaan kyykkää parina penkkitreeniä edeltävänä päivänä, sillä jumiset reidet ei ole hyvä lähtökohta laadukkaalle penkkitreenille. Sarjojen välisistä palautumisajoista sanottakoon, että kun haetaan voimaa ja tehoja, pidetään pitemmät palautukset ja kun haetaan massaa, pidetään lyhyemmät palautukset. Lisää vinkkejä penkkipunneruksen hiomiseen on tarjolla kaikille tämän kanavan jäsenille. Jäsenyys on edullista ja sen voi perua milloin tahansa. Paina liity-painiketta saadaksesi lisää tietoja. Hyviä treenejä kaikille!